Moi, me ollaan Metsokankaan 8-luokkalaisia. Meillä on kokkaamistaitoja. Ja haluamme käyttää tätä resurssia jollain tavalla tähän projektiin. Jännä ajatella, että me ollaan menossa vierailemaan toiseen kouluun, eikä me tiedä siitä yhtään mitään. Me ajateltiin, että me halutaan tulla käymään täällä ja tutustua teihin ja sitten tehdä yhdessä jotain ruokaa ja sitten viiä niitä sitä ruokaa vielä lapsiperheille. Ja sitten siinä samalla olisi niin kuin, täytyy päästä nyt tutustumaan teihin. Me ollaan alettu tekemään pizzoja ja nyt on taikinat kohoamassa ja muutenkin ryhmähenki on hyvä. Jännittääkö sinua tämä, kun me tultiin tänne? Ei. Jännitti vähän sen niin aiemmin silloin, kun me ei oltu tullut tänne. Ei, kun jännitti vasta, mitä tämä maistuu. Sehän on ihan hyvä jännä. Täällä on ollut tosi hauskaa ja ollaan tosi nopeasti saanut kaikki tehtyä ja ollut ihan mahtava päivä täällä. Me saatiin leivottua ne pizzat loppuun ja nyt me ollaan menossa bussipysäkille ja me viedään siellä 2 lapsiperheelle. Tosi mukava yllätys oli kyllä, että meillä on tosiaan iso perhe ja meillä tämä nuorimmainen vaan voi itselläkin erityislapsi. Niin se erityisesti lämmitti itsellä mieltä, että nämä nuoret halusivat erityisnuorten kanssa tehdä näitä pizzaa ja tuo sitten meille. Ja tämä oli tavallaan iso apukin meidän perheelle, tämä tosi hieno juttu. No, mun mielestä tosi niinkö mahtavaa se, että me ollaan saatu niinkö auttaa. Auttamisen ilo, se on niinkö parasta mitä mä tiedän.